jakopään remonttia. Tässä just ennen kuin hihna aloi vaihtaa, niin huomasin, että tuolla on tämmönen Kamren, et Vattenpump 324 000 ollut silloin mittarissa. Sitten on 419, että hyvissä ajoin ennen 100 000. Uutta vesipumppua. Ja jakopäähihna sarjaa on tuolla ja siihen ne tarvitsisi sitten saada asennettua. Nokan merkki alaspäin. Syöttöpumpun merkki ylöspäin. Kampiakselin merkki ylöspäin. Joo. Nyt ensin merkit kohdalle ja hihna pois. Sitten vesipumppu liimata paikalleen ja uutta hihnaa perään ja kasailemaan.